Terve! Mä käyn tässä videolla arven hoitamista läpi. Se on tosi tärkeää. Arpi voi vaikuttaa muuallekin kuin sille alueelle, missä se itse arpi on. Ihan toiseen kohtaan kehoa. Jo senkin vuoksi se on tosi tärkeä hoitaa. Ja demonstraationa, mitä mä ajattelen, että mitä se arpi tekee meidän kehossa. Jos tässä kohdassa olisi arpi, niin se vähän kiristää, jos tämä paita olisi kudosta mun kehossa. Se kiristää ja sitten kun me lähdetään hoitamaan sitä, me saadaan lisää tilaa sinne keholle liikkua ja tulla vapaammaksi. Ja ennen kuin hoidat itseltäsi arpia, niin sä voit kokeilla just, että miten sun nilkat liikkuu, polvet liikkuu, alaselkä, lantio, ylipäätänsä selkä, olkapäät, kyynärpäät, ranteet, niska. Jopa leukaniveletkin voit kokeilla, että miten ne kaikki liikkuu ennen kuin teet arvehoitamista ja sitten kokeilla uudestaan arpien hoitamisen jälkeen, koska se oma kokemus on paras kokemus tässäkin. Ja miten sitten niitä arpia hoidetaan, niin mä piirrän tähän, jos tässä olisi arpi. Näkyykö tästä mitään? Noin. Sanotaan, että tuossa on arpi. Niin sä voit lähteä kokeilemaan, että mikä osa ja kohta tässä, miltä se tuntuu ylipäätänsä se arpi. Että onko se joku kohta enemmän kovempi, jäykempi, tiukempi. Ja yleensä se on semmoinen kohta, mistä kannattaa ehkä lähteä liikkeelle. Ja miten sitä arpea hoidetaan? Niin sormella painat siihen arpeen hyvin kevyesti, että sä saat semmoisen pienen pingottumisen tunteen siellä sormealla. Ei saa painaa liian kovaa. Pidä se paine ja lähde joko myötä tai vastapäivään pyörittämään sitä arpea näin. Ja tässä voi mennä jonkun aikaakin, että maltilla lähdet tekemään tätä. Voi mennä joku 20-40 sekuntia. Ja sitten sä voit vähän tunnustella, että mitä sun kehossa tapahtuu. Että huomaatko sä jotain hermostossa tai jotain muuta semmoista tuntemusta sun kehossa, kun sä teet sitä. Ja sit sä voit liikkua eteenpäin seuraavaan kohtaan ja tehdä tämän saman. Ja käydä tällä koko sen arven alueen läpi. Ja sitten tosiaan sen jälkeen, kun oot sen arven hoitanut, niin kokeile uudestaan, miltä paikat tuntuu. Jos sä huomaat eron, niin tosi hyvä. Ja se kannustaa pitää siitä arvesta huolta ja muutenkin opettaa sun oman kehon toiminnasta paljon. Tämmöisellä harjoitteella ja tekniikan liikkeeseen. Eli pieni paine siihen arven päälle ja sitten pyöritä myötä tai vastapäivää silleen hyvin kevyesti ja rauhallisesti. Samalla omaa kehoa kuunnellen. Tämä on tosi hyvä. Mä käytän itse tätä töissä ja ohjaan sitten jollekin, jos on tämmöinen arpi, mitä olisi hyvä hoitaa.